Very hot cream chili sauce. Minähän en yleensä tee näitä tämmöisiä haasteita, eikä tätäkään ei ole kukaan minulta pyytänyt, että tekisin. Mutta kun sain tämmöisen tyttäriltä lahjaksi, tämmöisen very hot cream chili sauce purkin törpön, niin ajattelinpa, että katsotaan, miten Jonetsi kestää tämmöistä. Me en ole mikään hirveä hottiruuan ystävä, enkä kestä kyllä välttämättä juurikaan, mutta katsotaan. Otetaan tästä tämä kääre pois, eli se oli ihan sinetöity pullo. Aika lailla chilistä soosia on kyllä, että huhhuh. Chilin tuoksu erittäin voimakkaana. Katsotaanpas nuo ainesosat, mitä tää sisältää. Nyt on kyllä niin pientä tekstiä, että tarvii tämän. Elikkä pistetäänpäs vielä valo päälle tuohon. Mennäänkin, jotta. Onko tässä missään millä tunnetulla kielellä kerrottu? Mycket stark grön chili sauce. Siinä taitaa olla vain niin vihreää chiliä. Chili puretta 42%. Vihreä habanero chiliä 92% siitä. Suolaa, gingeriä, eli niin, gingerpure, water sugar modified, maize stark. Maissitärkkelystä siis kuminaa, tumerikkiä, mitä se tumerikki olikaan, en minä muista. Acidity regulator, sitruunahappoa, väriä, kuparia, joo, klorofyllin osia ja klorofyllistä. Kaikkihan tässä on. Monella kielellä on, paitsi ei suomella ole kerrottu mitään. Se voi olla ihan hyvä, että ei ole suomeksi sanottu yhtään mitään, mutta rohkea rotan syö, viisas jättää tietysti syömättä. Vihreävartinen lusikka, sehän käypi hyvin. Otetaan nyt sitten tuommoinen ruokalusikallinen tätä erittäin hottia chilisoossia. Mulla on sitten jogurtti tässä valmiina, että jos sitä tarvitsette. No niin, tässä mennään. Tämä on kummallisen makuista chiliä. Ei ole semmoista chilimakusta, siellä iskee jotkut muut maut nyt. Ja nyt alkaa tulla tuonne kurkkuun polte. On tää aika very hot. Aika very hottia on. Nyt palaa kieli. Joo, kitalaissa ei tunnu, mutta kyllä tuolla kurkussa tuntuu pakko ottaa jogurttia tähän. Nyt alkaa silmät valumaan. Kielen juuressa on vielä erinomainen polte. Ja on tuolla kurkussakin. On tää hottia. Oh. Aika varovasti saa tätä käyttää kyllä mihinkään. Oho, nyt minä itken täällä. Kohta alkaa tietysti hikikin tulla. Hikikin virrata.
Nyt rupeaa nokka valumaan. Tarkistin tuossa, että varmasti muistin laittaa tuo nauhoituksen päälle. En kyllä toista kertaa, toista lusikallista ota. Tämä on semmoinen kirvelevä polte tuolla kielen alapuolella ja kurkussa täällä. Hetkeksi aina tuo polte häviää, kun ottaa tuota. Joo. En tiedä mistä Aasian liikkeestä tää on ostettu, mutta varmaan joku Aasiakauppa. Ja tuota, ei tarvitse mulle tuoda enää toista kertaa tämmösiä. Kiitoksia tästä. Kyllä tää tulee käytettyä pienissä erissä johonkin. Oi, nyt on nimittäin tulista. Kyllä se siitä. Ei tässä ruvennut hikkeä, no vähän sen pukkaa, mutta ei pahasti. Tämmönen tällä kertaa ja tuota, oi hyvänä aika. Toivottavasti ensi kerralla jotain muuta. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tunnelmat ei ole nyt tällä hetkellä kovin hyvät, mutta nyt tulee ne röyhtösytkin. Me vaikka kommentteihin laitan sitten, että miten tää aamulla vaikutti. Mennään eteenpäin. Joo, hei. Hei. Huhhuh. Mitä sanot? En mitään. Naurat siellä? En mä. Nauroit ukille.